Finlayson Meetings on uusi kokous- ja tapahtumakeskus Finlaysonin alueella Tampereella. Me ollaan avattu 2023 kesällä, eli kohta tulee melkein vuosi täyteen. Meiltä löytyy täältä 600 neliötä tilaa, josta löytyy 14 eri kokoista kokoustilaa tai tapahtumatilaa. Meillä on täällä sen lisäksi myös cateringia alueen yrityksille päivisin lounasta salaattina tai sitten lämpimänä lounaana. Meidän isoin kokoustila päämäärä on vajaan 60 henkilön kokoustila ja sitä ympäröi tosiaan siirrettävät seinät. Sen avulla me pystytään muuntelemaan tätä tilaa kokonaisuudessaan pelkästään kokoustilaksi tai sitten avaamalla seinät me saadaan siitä tapahtumatila tai lisätilaa kokousasiakkaille, mikäli heitä on esimerkiksi yli 60. Näissä on se hyvä puoli myös, että nämä on äänieristetyt, eli asiakkaat pystyy viettämään päiväänsä ihan normaalisti kokoustilassa. Meitä ympäröi siirrettävät lasiseinät, jotka mahdollistaa meillä tilojen muuttamisen, esimerkiksi oviaukkojen tekemisen eri kohtiin tai kokonaan lasiseinien avaamisen esimerkiksi kesällä, jos halutaan yhteistapahtumia alueen muiden yritysten kanssa. Meille tuli myös huoltosopimus siirrettäville seinille ja se on meille tosi tärkeä juttu, koska nämä seinät on meillä jokapäiväisessä käytössä. Me siirrellään niitä aamuisin ja lounaan aikaa ja milloin tarvitseekin, niin se on toimintavarma silloin, kun me saadaan myös se huolto samasta paikasta.